Moi! Tervetuloa taas Kuumioon. Tällä kertaa ajattelin tarjoilla hieman erilaista tarinasettiä. Eli jaksossa kuullaan 2 kirjoittamaani kauhunovellia metsäteemalla. Molemmat tarinat ovat saaneet inspiraationsa tositapahtumien pohjalta. Ei muuta kuin nauttikaa. Suonpeitto. Sitä tunsi itsensä hyvin pieneksi. Seistessään siinä ennen kukonlaulua, ympärilleen katsellen. Suo, kuusimetsä ja vaeltajien päivätupa. Ne olivat kauniissa kesäsäässä parhaita mahdollisia näkymiä. Mutta juuri nyt, kun oli joutunut avuttomuuden luomaan, heikentyneeseen olotilaan, jokainen noista asioista tuntui yhtäkkiä epäilyttävältä. Tupa oli tyhjä. Vain riippumatto roikkui kattoparruista yksinäisenä, hylättynä. Rinkka puuttui. Heta oli poissa. 7 tuntia aikaisemmin. Oota hetki, tää makupussi irtoaa jatkuvasti. Heikki pysähtyi kuullessaan vaimonsa huudon. Ei oltu ehditty edes 100 metriä autolta, kun valitus jo alkoi. Heikki palasi takaisin rinkkaansa korjailevan Hetan luo. Laita se sinne rinkan sisään. Mitä sulla oikein on siellä, kun se on noin täys? No kaikki, mitä ei sulle enää mahtunut. Nää tarvitset isomman rinkan. Tuttua pientä kinastelua. Ainahan sitä oli kaikilla pariskunnilla. Varsinkin kun yhteistä taivalta oli jo yli 7 vuotta takana. Tämä retki oli extempore-vaellus, jonka tarkoituksena oli tuoda pieni hengähdystauko kiireiseen arkeen. Pikaisesti päätetty, vielä pikaisemmin pakattu. Molemmat olivat silti innoissaan. Suuntana oli Syötteen kansallispuisto, jossa tähän aikaan vuodesta olisi kuulemma ruuhkaa. Kun auto oli saatu parkkiin 10 illalla, pienen vesikuuron toivottaessa heidät tervetulleeksi, ei paikalla ollut kuin yksi muu auto. Pian selvisi syykin. Polut olivat vielä osittain lumenpeitossa, vaikka oli jo kesäkuun alku. He aloittivat patikoinnin sadekuuron väistyttyä. Ilta-aurinko värjäsi metsän kellertäväksi ja ilma viileni. Puolen tunnin kävelyn jälkeen edessämme oli ensimmäinen levähdyspaikka taukotupineen. Sinne oli kerääntynyt väkeä ja mieleen hiipi epäilys omasta rauhasta, jota olimme odottaneet tulevalta retkeltä. Pian selvisi syy. Tulvavesi oli niellyt pitkän matkan polkua edessä häämöttävällä aukiolla. Virta näytti voimakkaalta ja syvyyttä oli vaikea arvioida. Heta katseli polun yli virtaavaa vettä toivottomana. Vesi oli saattanut syödä maaperää niin, että veden alle oli kuroutunut syviä upottavia onkaloita, joihin saattaisi upota vyötäisiään myöten. Heikki oli jo riisunut kenkänsä ja nosti lahkeitaan polviinsa. Se oli niin innoissaan. Koko reissu oli sen idea, ja mies lähti nyt tohkeissaan kulkemaan virtaavan veden yli, kasvoillaan päättäväinen virne. Tuu jo, ei ole kovin syvää, Heikki huusi edeltä, jatkaen ripeää etenemistä, ja oli jo pian kahlannut kauas kuivalta maalta. Oota nyt oikeesti, Heta huusi. Sanat katosivat vuolaan veden kohinaan. Vastahakoisesti Heta riisui kenkänsä, nosti lahkeet polviinsa ja astui jäiseen veteen. Vesi kohmetti jalat välittömästi. Sammaleen peittämät kivet niljahtelivat varpaiden alla ja tasapainoa oli vaikea pitää. Kädet harallaan Heta asteli eteenpäin, tarkasti veteen tuijotellen. Vesi ylsi jo yli polvien ja kasteli lahkeet. Virran voima horjutti äkkiä tasapainoa ja yläpainoinen rinkka keikahteli epävakaasti. Heta näki Heikin katoavan edessä olevan mäen nyppylän taakse. Hammasta purren Heta kahlasi viimeiset metrit yläjuoksulle ja kuivasi jalkansa pehmeällä sammalmättäällä. Päivä oli jo puolessa, kun päivätupa tuli näkyviin metsän takaa. Harmaantunut ja sään pieksemä pieni mökki lepäsi hiljaisena suon reunalla, ja sen takana kohosi kuusimetsä. Väsymys kaikkosi molemmilta, ja uudella innolla saattoi tutkia mökin ympäristöä. Heikki pystytti telttansa nuotiopaikan lähettyville Hetan viritellessä riippumattoaan vieressä oleviin nuoriin mäntyihin.
Lumi oli sulanut pihapiiristä, mutta suolla näkyivät vanhan hiihtoladun jäänteet selvästi. Yöstä tulisi kylmä, joten tupaan viriteltiin valmiiksi polttopuita ja kiehisiä, jotta sinne pääsisi tarpeen tullen lämmittelemään. Sänkyjä siellä ei ollut, mutta kapeat penkit kiersivät seinustoja, ja niillä voisi torkahtaa, jos ilma kävisi liian kylmäksi. Heikki ei aikonut antaa periksi. Uusi teltta oli pakko testata, ja vaikka Heta jatkuvasti kehuskelikin uuden talvimakuupussinsa lämpöominaisuuksilla, oli Heikki henkisesti varautunut nukkumaan koko yön teltassa. Heta siirtyisi mökkiin varmasti parin tunnin sisällä. Hän kyllä tunsi vaimonsa vilun sietorajat. Hänellä itsellään oli 2 villapaitaa ja takki. Paleleeko? Kuului Hetan ääni läheltä. Teltan turkoosi katto tuntui kirkuvan valoa. Heikki veti pipon silmilleen ja koitti löytää selälleen paremman asennon. Ei. Sulla on se ohut makuupussi. Jos mä menen sisälle, niin sä saat tän mun paksun, jooko? Heta mutisi. En minä tartte. Pidä sä se vaan, kun kuitenkin haluat. Nyt se jo luovutti. Ei kylmyyden takia, vaan pelon. Heta pelkäsi metsässä. Karhuja ja susia lähinnä. Ja vaikka se rakastikin metsää yhtä paljon kuin pelkäsi, ei se silti uskaltanut siellä yöpyä. Teltta oli kulmapahin. Sieltä ei nähnyt mitään, ja siellä tunsi olevansa loukussa. Siksi Heta oli halunnut kokeilla riippumatossa nukkumista. Se oli siedätyshoitoa metsänpelolle. Mä menen sisälle. Jos en nuku koko yönä, niin huomisesta tulee kusinen päivä. Heikki kuuli Hetan vaimean äänen, ja pian tämä oli jo irrottanut riippumattonsa, ja kevyet askeleet loittonivat kohti tupaa. Hyvää yötä, muru. Tuut sitten kans sisälle, jos jäädyt. Tuvan ovi avautui ja sulkeutui. Öiset linnut pitivät konserttiaan. Aikainen herätys ja yöllä nautittu raskas ruoka tekivät tehtävänsä, ja Heikki nukahti. Turkoosi valo porautui pienestä reiästä silmiin. Pipo oli siirtynyt hieman ja päästi tuon valosaasteen häiritsemään unta. Kurkku tuntui turvonneelta ja muutaman yskäisyn jälkeen oli pakko kohdata todellisuus. Teltta oli pakastearkku. Heikki yritti hetken aikaa etsiä lämpöisempää soppea makuupussistaan. Hän kömpi ulos teltasta 5 minuutin kuluttua. Kello oli 2 yöllä. Yölinnut lauloivat yhä. Hengitys huurusi Heikin astuessa sisälle tupaan, jossa Heta oli ripustanut riippumattonsa kattoparruihin tuvan perälle. Levitettyään makuualustansa penkille, kaminan lähelle ja sytytettyään tulet, ihana lämpö tulvi pian luokse ja lämmitti kylmän kohmettamat luut. Uni oli katkonaista ja selkä kipeytyi hankalassa asennossa. Tuli oli hiipunut ja jäinen viima puhalsi tulisijan alla olevasta reiästä. Heikki sytytti tulet uudelleen ja sattui vilkaisemaan Hetan riippumattoa. Aamun kajastaessa se vaikutti erilaiselta, tyhjemmältä. Tyhjä se myös oli, totesi Heikki katsoessaan tarkemmin. Heta oli varmaankin mennyt vessaan. Sillä oli ne päivät taas, eli hyysissä saattaisi vierähtää tovi. Eikä siksi jäänyt odottelemaan Hetan paluuta, vaan nukahti uudelleen kuunnellessaan tulen rätinää ja pauketta. Aamuaurinko paistoi tuvan ikkunasta sisään. Yölinnut olivat vaihtuneet päivälinnuiksi. Iloinen siritys kuului viereisestä puusta, aivan seinän takaa. Laitakko tulet? Heikki mutisi makuupussinsa suojista. Mä laitoin yöllä 2. Alan kohta tekeen aamupalaa. Hiljaisuus. Joko? Mä oon aika jäässä. Heikki käänsi päänsä riippumattoa kohti. Siinä se roikkui, nätisti ja niin pehmeän näköisenä, että ärsytti. Voitko nousta? Heikki nousi ja kysyi jo puoliksi tietäessään, että Heta ei ollut siinä. Hän heilautti riippumattoa, jolla tyhjä makuupussi läpäisi möykyssä. Kello näytti 5 aamulla. Toissa yönäkin Heta oli joutunut heräämään vessaan 2 kertaa. Endometrioosi oli paskavaiva. Heikki astui ulos tuvasta. Ootko nää vessassa? Hän huhuili metsän suuntaan. Ei vastausta. Älä pelleile nyt, munkin pitää päästä. Heikki huusi kävellen kohti mustanharmaaksi kulahtanutta hyyssiä mökin takana. Outo olo alkoi tuntua vatsan pohjassa.
Möykky, joka nyt ilkkui ja muistutteli jostain asiasta. Ikävä tunne nousi ylemmäksi kehossa, kun vessa lähestyi. Oven kahva oli kulunut sileäksi ja siinä olevat puukuviot näyttivät silmiltä. Lintujen laulu tuntui voimistuvan. Heikki ojensi kätensä tarttuakseen oven kahvaan ja tiesi jo silloin, että Heta ei ollut siellä. Heta oli ehkä kuullut hänen tulonsa ja säikytteli, paitsi että ei se uskaltanut tehdä sellaista. Ei täällä, metsässä. Heikki istui hyysissä ja kuunteli. Metsä tuntui heräävän enemmän eloon äänineen, samalla kun aurinko kiipesi yhä ylemmäksi pilvettömällä taivaalla. Päivästä tulisi lämmin. Silti tuo ahdistava olo oli hivuttautunut ylle nopeasti ja yllättäen. Heikki nousi ja poistui kirkkaaseen ulkoilmaan. Hän käveli kohti tupaa nopeammin kuin oli ajatellut. Pihamaa näytti samalta kuin heidän tultuaan tuvalle edellisiltana. Heidän viimeöisen nuotionsa jäänteet näyttivät kuitenkin viikon vanhoilta. Heikki katsoi sisään avonaisesta tuvan ovesta. Sitä tunsi itsensä hyvin pieneksi. Seistessään siinä ennen kukonlaulua ja katsellen ympärilleen. Suo, kuusimetsä ja yksinäinen päivätupa. Ne olivat kauniissa kesäsäässä parhaita mahdollisia näkymiä, mutta nyt, kun oli joutunut avuttomuuden luomaan, heikentyneeseen olotilaan, jokainen noista asioista tuntui yhtäkkiä epäilyttävältä. Heta oli poissa. Ajatukset. Kaikenlaiset ankeat ajatukset sinkoilivat sinne tänne tyhjältä tuntuvassa päässä. Oliko Heta ollut poissa jo hänen tultuaan tupaan yöllä? Oliko heillä ollut riita, joka oli jäänyt käsittelemättä? Heikki kelasi ajatuksiaan kaivaessaan puhelimensa rinkasta. Hän istuutui kuistin penkille tuijottaen ulkona olevaa nuotiopaikkaa ja kuunteli puhelimen hälytysääntä kiduttavien pitkien sekuntien ajan. Jos tää on joku läppä, niin onnistu hyvin, Heikki huusi metsän suuntaan. Metsä ei antanut vastausta. Lähdetään kotiin, ostetaan kiinalaista paluumatkalla, Heikki huusi ja heitti vielä viimeisen toivon rippeensä kehiin. Voin ajaa koko matkan kotiin. Niin saat vaikka juo mun loput lonkerot. Ympärillä suurina laikkuina lojuvat lumialueet tekivät kummallisen vaikutelman lähes hellelukemiin kivunneen lämpötilan keskellä. Juuri lunta tuijottaessa silmiin sattui suon reunalla edesmenneen hiihtoladun jäänteellä pieni kimaltava kohta. Heikki harppoi sinne muutamalla askeleella ja löysi lumesta puhelimen. Se oli Hetan, ja se oli osittain uponnut lumihankeen auringon lämmitettyä metallista runkoa. Katse irtautui puhelimesta ja havaitsi maassa jalanjäljet. Ne johtivat eteenpäin, kohti suota ja suon takana olevaa metsää, minne sulava latu katosi mutkitellen. Oksettava tunne nousi kurkkuun. Heikki lähti seuraamaan jälkiä, vilkaistuaan ensin taakse. Jäljellä oli vielä pieni toivon hiven, että tämä kaikki olisi ollut kusetusta. Helvetin hyvää kusetusta. Molemmilla oli ollut tapana jo suhteen alkuajosta lähtien tehdä pieniä ja välillä vähän suurempiakin kepposia tietyissä tilanteissa. Ne oli kuitenkin paljastettu aika pikaisesti, jottei kummallekaan jäänyt mitään huonoja fiiliksiä. Nyt tilanne tuntui aivan toiselta. Liian todelta. Jalka upposi märkään lumeen. Yöllä kuivunut kenkä hörppesi suovetta joka toisella askeleella. Hetaa hanki oli kantanut. Hänen oli täytynyt lähteä yöllä, kun lumi oli kovempaa. Puistatus ja kylmät väreet kulkivat selässä. Minne helvettiin se oli menossa? Suon laita häämötti jo. Siellä, metsän reunassa näkyi jotain sinistä. Viimeiset metrit tuntuivat loputtoman pitkiltä. Tuttu takki lojui auringon lämmittämällä sammalmättäällä. Syvemmällä metsässä näkyi lisää tavaroita. Juomapullo, suklaapatukka. Heikki poimi ne mukaansa lisääntyvän ahdistuksen vallassa. Hän saapui polulle, joka johti ylemmäksi kohoavalle metsärinteelle. Metsässä lunta oli paikoitellen vielä paljon, mutta polulla lumi oli hieman sulanut ja kulku oli helpompaa. Polku haarautui kahteen suuntaan. Siinä jäljet katosivat. Heikki huusi Hetan nimeä kerran. Hänen äänensä värisi.
Hän ei huutanut toista kertaa, sillä säikähti oman äänensä sävyä. Tuntui, että jos huutaisi vielä kerran saamatta vastausta, tulisi hulluksi. Hän tunsi jo nyt tulleensa mielensä vyöhykkeelle, jolla ei ollut aiemmin vierailut. Epätodellinen olo alkoi sumentaa näköä. Oli istuttava hetkeksi kannolle ja hengitettävä syvään. Metsä tuntui sulkevan sisäänsä salaisuuksia. Puut natisivat kevyessä tuulessa ja lehtien havinassa saattoi kuulla kuiskauksia. Ne olivat nähneet Hetan kulkevan tästä. Miltä se oli näyttänyt? Vihaiselta? Pelokkaalta? Vai järkensä menettäneeltä? Nauraen ja juosten kuin hullun kiltosilmissä. Kiivettyään rinteen puoliväliin Heikki muisti tavaransa, jotka olivat jääneet tuvalle. Siellä kaikkien näköisellä olivat kamera ja kuistin penkille riisuttu urheilukello. Sillä asialla tuntui olevan nyt vain hyvin vähän merkitystä. Ne olivat arkisia, tavallisia ja korvattavissa olevia asioita. Eivät kadonneita vaimoja. Heikki nousi ylös metsäisen mäen päälle, josta avautui näkymä pienen suon yli, ja sitten tiheä kuusimetsä, joka jatkui loputtomiin tyhjänä ja silti täynnä kaikkea arvaamatonta ja tuntematonta. Siellä se odotti häijynä ja ahnaana, nälkäisenä. Heta oli siellä. Metsä tuntui niellaiseen hänet kokonaan. Oli niin rauhallista. Saattoi vain pysyä siinä ja olla kaikessa rauhassa ilman kiirettä tai niitä moninaisia pelkoja, jotka väänsivät sisuksia ja saivat aivot solmuun fyysisestä ahdistuksesta. Heikki lähestyi. Hän oli kuullut miehen tulon jo kaukaa. Kovin suurta meteliä hän oli pitänyt tullessaan. Mies oli nyt jo hyvin lähellä häntä. Reisiin asti kastuneet pitkät jalat tarpoivat pehmeässä suossa, ja jokaisella askeleella kuului imevä maiskahdus suomättään yrittäessä takertua kenkään. Nyt Heikki oli jo melkein hänen vierellään, lähes kosketusetäisyydellä. Sen silmät tuijottivat verestävinä ja mitään näkemättä eteensä. Välillä se pysähtyi ottamaan tukea kannosta tai korkeammalla olevasta mättäästä. Siinä se hengitteli ja näytti niin erilaiselta. Tunsiko hän yhä rakkautta tuota miestä kohtaan? Tarkkaillessaan kitukasvuisen männyn takaa hän ei osannut tuntea mitään. Ei sääliä, ei onnea, ei pelkoa. Vain paikka, ilman aikaa ja merkitystä. Hetken levättyään mies kokosi voimansa ja jatkoi eteenpäin. Metsää kohti se suunnisti, yhä niin tarmokkaana ja toivoa täynnä. Siellä, hieman edempänä, viimeisetkin lumet ja hiihtoladun jäänteet olisivat sulaneet ja vetinen pohja ei enää kannattelisi ihmisen painoa. Hyvällä onnella saattaisi selvitä vetisen suon yli, tai ehkä suo pidättelisi miestä sen verran, ettei hän pääsisi perille. Hetken ajan tuntui suuri houkutus ottaa askel jos toinenkin, lähteä perään, huutaen miestä pysähtymään. Mutta oli jo liian myöhäistä. Metsä lauloi taas, ja laulu oli suloista virttä, joka kutsui tulemaan luokseen. Se poisti väsymyksen, rentoutti kivistävät lihakset ja antoi rakkauden tulvia yltäkylläisenä tunteena siitä, että kaikki olisi hyvin nyt ja aina. Se oli kutsunut häntäkin, mutta hän oli vastustanut viimeiseen asti. Humisevat kuuset, havisevat lehdet haapapuissa ja etäällä kuuluva korpin yksinäinen raakunta peittivät alleen ne todelliset metsän äänet, mustan metsän äänet. Sillä se, mikä tuolla edessäpäin odotti, oli jotain niin ilkeää ja alkukantaista, että se sumentaisi viimeisetkin järjen hippeet sillä sekunnilla, kun astuisi noiden sään pieksemien, osaksi hiiltyneiden puiden siimekseen. Jäinen vesi tunkeutui housun vyötärön sisään Heikin upotessa suonsilmäkkeeseen. Kylmyys tunki luihin asti ja mies haukkoi henkeään kuin kala kuivalla maalla. Koko keho tärisi hyisen veden imeytyessä vaatteisiin. Kädet kauhoivat valkoisina rahkasammalta suo pursujen tuoksun leijuessa huumaavana ympärillä. Niin kaunista, niin jumalattoman ihanaa, ja pian hän olisi perillä. Tule, tule.
Häilyvänä värisevä metsä kutsui. Sitten hän kuuli äänen. Ensin hyvin hiljaisen, niin hiljaisen, että se olisi hyvin voinut olla tuulen kuiskaus puiden lehdissä. Heikki. Heikki pysähtyi sijoilleen, mutta vain siksi, että hän ei enää pystynyt juurikaan liikkumaan. Vesi ylsi nyt kainaloita myöten ja hän makasi jo puolittain suossa. Suusta valoi kuolavana ja hiuksista tihkui vettä poskille. Heikki. Ääni kuului nyt aavistuksen voimakkaammin. Ääni jostain hänen takaansa. Heikki vääntäytyi katsomaan taakseen ja erotti heikosti jotain vaaleaa, pienen männynkäppyrän alla. Vesi piteli häntä tiukasti otteessaan, mutta jostain mielen syvyyksistä nousi voima, joka pakotti jälleen kylmästä kangistuneen kehon liikkeelle. Ryömien ja lopulta puolijuoksua kahlaten Heikki pääsi pienen männyn luokse. Siellä, tumman sammaleen painanteessa, hän näki sen. Hetan kalpea alaston ruumis hehkui iltahämärässä puolittain vedenpinnan alta. Suurin osa vartalosta oli painunut suohon, mutta toinen käsivarsi oli ojentautunut kuin osoittamaan häntä kohti. Sormet olivat vihreät, pitkiksi kasvaneiden kynsien päät näyttivät kasvavan yhä, kuin saniaisten auki käpertyvät lehdykät. Palokärjen rummutus havahdutti todellisuuteen ja herätti suon vallasta. Heikki oli äkkiä hetken täysissä tajuissaan ja oli hyvin lähellä, ettei hän olisi kerännyt viimeiset tahdonvoimansa ja palannut tuvalle. Mutta kuin varkain, suon maatuva tuoksu ja hiipivä usva vangitsivat mielen jälleen lohdulliseen unohdukseen. Mustana odottava metsäsaareke oli ahnas ja kutsui jälleen. Heikki tunsi lämpöisen virran tulvivan metsän suunnalta. Ihana lämpö kietoutui häneen ja värisi hänessä. Tuolla, ihan lähellä, olisi vastauksia. Siellä kaikki palautuisi ennalleen. Täytyisi vain päästä sinne saakka. Vielä vähän matkaa ja hän olisi perillä. Juuri talviturkkinsa rippeet pudottanut metsäjänis loikki vaivattomasti mättäältä toiselle suurisuolla. Se haisteli ilmaa ja tunsi siinä äkkiä ihmisolennon hajun. Tarkkasilmäisenä jänis näki kaukaa, kuinka hahmo veti itseään eturaajoillaan ylös vetisestä suosta, ylös kuivalle mantereelle, joka johti kielletylle maalle. Olento pääsi ylös, seisoi siinä paikoillaan ja näytti hetken ajan puun rungoksi maastoutuneelta. Kohta se otti muutaman askeleen ja hävisi tiheään kuusikkoon, sillä tuo paha metsä piilotti kaiken elollisen hajun. Jänis suki kuonuaan tassuillaan hetken. Se tunsi olonsa valppaaksi ja kuullessaan kielletyltä maalta vihlovan kalvavaa ääntä, joka kaikui pitkin suurisuon reunamia. Se lähti pinkomaan lujaa sinne, mistä oli tullutkin. Metsurin piina. Vanha mies hidasti pakettiautonsa vauhtia, koska lähes umpeen kasvanut tie päättyi ja muuttui kapeaksi poluksi. Hän tähyyli lyhyen polun päässä siintävää kohdetta. Perillä oltiin. Tästä alkaisi työmaa. Kesä oli ollut kuumin sitten vuoden 1930. Kuivuus vaivasi luontoa. 60 sateetonta päivää, joista melkein 50 oli ollut hellepäiviä yhteen mittaan, ja ne alkoivat jo verottaa kaikkien voimia. Vihdoin elokuun toisella viikolla tulivat sateet ja toivat alkavan syksyn ensimmäiset merkit tullessaan. Mökki oli säänpieksemä hirrestä rakennettu röttelö. Taukotupana muinoin käytetty rakennus ei näkynyt tielle, sillä puusto oli vuosien mittaan rehevöitynyt ja pajut sekä koivikko olivat kasvaneet tiheäksi. Sahalle olisi pian käyttöä, mies ajatteli. Ensimmäisenä näkyviin tuli vanha vaja, jonka katto notkui ja ovi repsotti puolittain auki. Aluskasvillisuus ja pienet koivujen taimet olivat vallanneet pihapiirin. Mökki, jossa hän tulisi viettämään seuraavat 7 vuorokautta metsänhoitotöissä, näytti mielenkiintoiselta. Elokuisen aamupäivän valossa se oli suuri ja komeakin, jos ei katsonut liian tarkasti. Mökki näytti siltä, kuin paikalla ei olisi käynyt kukaan 10 vuosiin.
Pienellä kunnostuksella mökistä saisi ihan mukavan näköisen. Mutta raivaustöihin tultiin, eikä aikaa jäisi muuhun. Eikä muusta oltu sovittu. Mies purki tavarat peräkontista mökin kuistille. Lähistöllä virtasi pieni, lähes umpeen kasvanut puro. Sinne olisi hyvä laittaa kahvimaidot viileään ja ehkä muutama olut. Avain löytyi sovitusta paikasta talon takaseinustalta. Mökin ovi aukesi helposti, ehkä liiankin helposti, kuin olisi odottanut vieraita. Ummehtunut haju tulvahti mökistä. Silmillä kesti hetken tottua pimeyteen. Oven oikealla puolella oli vanha pöytä, jolla lojui vanhoja lehtiä. Ikkunan lähellä oleva kamiina osoittautui käyttökelpoiseksi. Mökin perällä sijaitsi pieni makuuhuone, jossa oli vanha yksinäinen hetekasänky. Takaseinää hallitsi epätavallisen suuri, lähes koko seinän kokoinen ikkuna. Mies tutkaili ikkunaa hetken miettelijänä. Siitä riitti näkymää koko metsään. Metsään, jossa ei nähnyt 10 metriä eteenpäin. Työtä oli ja paljon. Työtä oli tultu tekemään ja polttopuita ansaitsemaan. Enempää ei mies ajatellut, vaan heitti ruokalaukkunsa keittiön pöydälle ja lähti teroittamaan moottorisahaa. Ilta alkoi painaa päälle. Koko päivän oli moottorisaha laulanut. Iltakahvit ja munkki maistuisivat, eikä pienestä jalkojen oikaisusta sängyllä olisi pahitteeksi. Kostea koivikko oli kastellut miehen vaatteet melkein läpikotaisin, mutta maisema alkoi jo avartua. Hän raahasi viimeiset koivun rangat ojan pientareelle ja katsahti taivaalle. Ei pilven pilveä. Lämpötila oli noussut tuulettomassa metsässä lähes sietämättömän kuumaksi. Hommat täytyisi huomenna aloittaa vieläkin aikaisemmin. Vanha mies kuivasi moottorisahan ja laittoi sen peräkonttiin suojaan mahdolliselta sateelta. Juotuaan kupillisen pikaa kahvia ja vaihdettuaan kuivat vaatteet ylleen, hän ojentautui sängylle. 5 minuuttia myöhemmin hän jo kuorsasi. Kun mies heräsi, kello oli 3 yöllä. Hän oli nukkunut kuin tukki, heräämättä tähän asti. Yleensä vessahätä pakotti nousemaan ylös 3 tunnin välein. Huoneessa oli hämärää. Suuresta takaikkunasta pilkotti hieman nousevan auringon valoa. Mies nousi ylös irvistäen. Lonkkaa pakotti. Se kyllä vetreytyisi, kun taas pääsisi työntekoon. Hän astui ulos mökistä raikkaaseen yöilmaan. Metsä oli äänetön ja yön kosteus hiipi salakavallasti iholle. Yöt olivat selvästi viilentyneet. Mies palasi nukkumaan tyhjennettyään rakkonsa. Nukuttuaan 2 tuntia hän heräsi ja jatkoi puusavottaansa. Se oli hänelle terapiaa ja kunto pysyi hyvänä. Työn tuloskin alkoi pikkuhiljaa näkyä enemmän ja enemmän. Puolen päivän maissa mies kävi päivänokosilla ja sen jälkeen lämmitti purkkihernekeiton vanhassa mökin kaapista löytyneessä kattilassa. Metsähommissa pärjäsi vähällä. Liian täydellä vatsalla ei jaksanut tehdä töitä. 5 maissa vanha mies piti kahvitauon mökissä. Oli alkanut tuulemaan. Muutamia pilven riekaleita ilmestyi taivaalle. Mies oli niistä hyvillään. Sade tekisi hyvää ja viilentäisi ilmaa. Tuvan pieni kirjahylly notkui vanhojen kirjojen painosta. Osa oli 40-luvulta ja pahoin kellertyneitä. Oli hyllyssä yksi raamattukin. Uskovaista sakkia, tuumasi vanha mies ja hörppäsi lisää kahvia samalla miettien mökin historiaa. Missään ei mainittu mökin rakennusvuotta. Vanha se oli ja liian vähälle käytölle jäänyt. Keittiön kattokin oli vuotanut ja korjattu hutiloiden. Kun tarkasti katsoi, alkoi huomata pieniä hassuja juttuja. Vanhoja, varmasti 10 vuosia vanhoja leluja lojui pienessä korissa nurkassa. Seinäkalenteri, joka näytti vuotta 1971. Kello, joka oli pysähtynyt herraties kuinka monta vuotta sitten. Vaatteet kaapissa olivat ummehtuneita ja koinsyömiä. Ne olivat normaaleja ajan kulumisen merkkejä. Mutta eräs asia mietitytti. Pihassa oli polkuja. Niitä ei voinut olla huomaamatta. Pieniä, lähes liian pieniä polkuja risteili sinne tänne pitkin pihaa. Kuin pieni jänis tai kettulauma olisi vilistänyt ympärinsä pihapiirissä ja lähistöllä. Yhtäkään eläintä ei mies liiemmin ollut nähnyt.
Pelkäsivät tietysti sahan ääntä. Hän hörppäsi loput kahvit kupista ja lähti jatkamaan töitä. Illan edetessä taivaalle oli kertynyt tummia pilviä. 7 mennessä tuuli oli voimistunut navakaksi ja työt piti lopettaa tunnin etuajassa. Kun mies heitti kostean puseronsa mökin kuistille kuivumaan, ensimmäiset sadepisarat ropisivat mökin kattoon. Rannekello oli kastunut ja lakannut toimimasta. Mies riisui sen ja laittoi kuistilla olevalle puupenkille, toivoen sen olevan vielä korjattavissa. Pian ukkonen jo jyrähteli ja tuuli yltyi. Vanha mies astui sisälle mökkiin ja ajatteli soittaa kotiin. Kenttää ei kuitenkaan ollut. Täytyisi sateen lakattua kävellä hieman etäämmäksi ja kokeilla uudestaan, hän tuumi ja sulki puhelimen. Sade ei tuntunut laantuvan. Se lankesi harmaana verhona metsän ylle. Valtavan kamarin ikkunan takana tuuli riuhtoi männyn latvuksia. Sateen ropina oli unettava ja vanha mies torkahti sängylle jo tavallista aikaisemmin. Kova ukkonen herätti hänet keskiyön pimeydessä. Hetkeen silmät eivät erottaneet mitään, kunnes salaman välähdys valaisi mökin. Lähes saman tien jyrähdys vavisutti mökkiä ja kilisytti astioita kaapissa. Salama oli iskenyt lähelle. Jälleen pilkkopimeää. Sade ropisi taukoamatta ja tuuli ujelsi parrujen välissä. Vanhaa miestä ei ukkonen pelottanut. Oli hän kokenut kovia ukonilmoja ennenkin. Mutta sateen äänen seasta kuului jotain muutakin, kuin pientä rummutusta. Vai kuulostiko se ehkä pienten jalkojen tömistelyltä? Välillä sade hieman laantui ja kohta taas yltyi ukkosen jyrinän säestämänä. Mies käänsi kylkeä vuoteellaan. Sänky narisi ja kitisi, eikä hyvää asentoa tahtonut löytyä. Ja jälleen kuului taas tuo outo töminä mökin ulkopuolella. Hän valvoi vielä vuoteellaan ukkosen jo mentyä ohi. Uni ei ottanut tullakseen. Jossain vaiheessa aamun sarastaessa hän oli nukahtanut levottomaan uneen sateen tauottua rauhoittavaksi litinäksi. Oudot äänet olivat lakanneet. Seuraavana päivänä mies jatkoi savottaansa entiseen malliin. Metsä oli yöllisestä sateesta märkä, mutta mitään outoa ei pihamaalla näkynyt. Hän paiski hommia puolille päivin. Kahvit keitettyään hän starttasi pakettiautonsa ja peruutti pois mökin pihasta. Maito oli lopussa ja illalla voisi sytyttää saunaan tulet. Jos joku olisi tällä välin sattunut poikkeamaan hieman tutulta polultaan mökin suuntaan, olisi hän saattanut nähdä perin eriskummallisen näyn mökin edustalla. Kun vanha mies palasi, pihamaa oli autio eikä metsästä kuulunut kuin kosteiden puiden oksien havinaa. Puut syttyivät helposti saunan pesässä. Vanha savusauna näytti olleen käyttämättömänä monia vuosia. Savupiippu näytti ehjältä ja saunan lämmetessä vanha mies kävi vielä parin tunnin ajan harventamassa risukkoa, joka sijaitsi puron yläjuoksulla. Sieltä pystyi tarkkailemaan saunaa ja sen lämpenemistä. Oluet sujahtivat kivien väliin viileään puroon, joka solisi saunan vieressä. Tänä iltana voisi pitää lepotauon. Urakka alkoi olla jo hyvällä mallilla. Häkälöylyt heitettyään mies meni saunaan ja totesi löylyt erittäin miellyttäväksi. Hän otti pitkän oluthörpyn ja heitti lisää löylyä. Saunuttuaan ja puettuaan hän alkoi etsiskellä kelloaan. Hetken etsittyään hän muisti riisuneensa sen kuistille, kellon lakattua toimimasta. Vanha mies hörppäsi loput toisesta oluesta, heitti takin olalleen ja lähti kohti mökkiä. Aurinko laski jo komeana puiden taakse. Kello ei ollut siellä. Katsottuaan jopa lattialankun rakooseen, hän tuli siihen tulokseen, että joku marjastaja oli varmasti ottanut kellon. Niitä täällä liikkui silloin tällöin. Suuri menetys se ei ollut, olihan kello jo rikki. Silti ajatus kummastutti. Vanha mies penkoi kuistilla olevaa kassiaan ja otti sieltä uuden oluen. Raukeus tuntui jo jäsenissä. Hän vaipui ajatuksiinsa istuessaan kuistilla ja kuunnellessaan metsän ääniä. Metsässä oli hyvä olla, siellä sielu lepäsi. Mutta tänä iltana levottomuus oli vallannut mielen. Kaikki ei tuntunut olevan aivan kohdillaan. Liekkö koti-ikävä vaivasi?
Oliko hän torkahtanut? Ilta oli jo hämärtynyt, mutta savusaunan saattoi vielä erottaa pihapiirin toisella puolella. Mies istui yhä kuistilla. Hän joi oluen loppuun pitkällä kulauksella ja nousi ylös mennäkseen nukkumaan. Samassa jokin suuri tumma olento lennähti viereisen kuusen oksalle. Pöllö. Siinä se istui oksalla ja tuijotti. Hetken päästä pöllö lennähti ylös, laskeutuen heti viereisen puun oksalle. Lintu vain tuijotti ja käänteli päätään. Jostain päin metsää kuului rasahdus. Hirvet ja muut metsän eläimet siellä mennä tömistivät. Hän kuitenkin istuutui uudelleen alas penkille ja tuijotti pöllöä. Kaikki aistit tuntuivat terävöityneen. Yön pimeys oli saapunut. Vanha mies tiedosti mökin kutsuvan lämmön. Jokin vaati silti pysymään paikoillaan. Äkillinen tuulenpuuska vavisutti vieressä olevien kuusien latvoja. Niissä olevat kuivat kävyt helisivät. Ääni kuulosti pienten luiden kalinalta. Sisälle mentyään vanha mies katsoi puhelintaan. Kello näytti olevan jo melkein 11. Minne unet olivat karisseet? Oliko hän torkkunut kuistilla pari tuntia? Mökki tuntui nyt ahtaammalta. Mökin aiemmin huvittavilta vaikuttaneet tavarat olivat nyt tympeän oloisia. Lattialla oleva vanha pehmolelukoira näytti seuraavan nappisilmillään jokaista liikettä. Vanha mies huomasi tuvan olevan kylmä ja hän sytytti tulet kamiinaan. Katse ajautui usein mökin takahuoneen suureen ikkunaan. Sen takana oleva musta pimeys ei tuonut oloon helpotusta. Sinä yönä uni ei tullut. Vielä yhden aikoihin vanha mies yhä kieriskeli vuoteellaan. Outo töminä kuului nyt selvästi pihan puolelta. Sänky vaikeroi vanhan miehen noustessa kuuntelemaan ovelle. Hän riuhtaisi oven auki. Täydellisessä pimeydessä ei näkynyt mitään, mutta töminä lakkasi välittömästi. Hetken ajan kuuluivat pienten askelien loittanevat äänet. Mies seisoi ovella, raikkaan yöilman tulviessa sisälle. Silmät yrittivät muodostaa pimeyteen tuttuja muotoja. Auton, läheiset puut, savusaunan. Ne olivat kuitenkin liian kaukana. Jossain näkökentän sivussa välähti valopiste. Se ei ollut juuri kynttilää suurempi, mutta silti se oli ollut siellä. Ei taivaalla, vaan metsässä, savusaunan suunnalla. Vanha mies tuijotti kohtaa herkeämättä. Taas valon välkähdys. Hän otti takin naulasta ja kaivoi repustaan taskulampun. Jälleen välkähti tuo pieni valotuikku, nyt aavistuksen puron suunnalta. Hän päätti ottaa selvää valoista ja noista äänistä, joita varmasti joku teki säikytelläkseen. Hän ei sytyttänyt taskulamppua, vaan suunnisti muistin varassa polkua kohti savusaunaa. Sauna alkoi häämöttää pimeydessä ja pian hän saavutti sen. Metsä ympärillä oli täysin hiljainen. Nopealla nykäisyllä hän avasi saunan oven ja valaisi lampulla lauteita. Sauna oli tyhjä ja vielä iltaisesta saunamisesta lämmin. Mies sulki oven ja tähyili lampun valolla metsään. Jokin kimmelsi maassa saunan takaa lähtevällä polulla. Hän käveli esineen luo ja poimi sen. Se oli hänen vanha kellonsa. Hän laittoi sen taskuunsa. Samassa pieni valotuikku välkähteli jälleen, nyt puron yläjuoksulla. Mies asteli polkua eteenpäin tihrustain metsään, joka pian muuttui puolukkavarvikoksi. Oltuaan hetken aloillaan hän näki valon jälleen. Siellä se välkkyi nyt puron takana kohoavan kumpareen luona. Hän etsi purosta kapean kohdan ja loikkasi sen yli. Pimeässä oli vaikea arvioida maaston pitävyyttä. Toinen kenkä upposi nilkkaa myöten suomättääseen ja hörppäsi annoksen vettä. Mies kirosi kömpelyyttään, mutta jatkoi matkaa sohien taskulampun valolla ylempänä häämöttävälle rinteelle. Sinne päästyään hän huohotti. Oli pakko istuuntua kannolle hengähtämään. Raivoustöiden kangistama selkä vihoitteli. Kaukana pimeydessä huhuili pöllö. Liekkö se sama pöllö, joka oli edellisiltana mökin edustalla vieraillut? Kavuttuaan korkeammalle kummulle olivat valot kadonneet. Hetken vanha mies jo luuli kuvitellensa kaiken. Hän oli palaamaisillaan takaisin, kun etäällä,
Juuri ja juuri erotettavissa näkyi jälleen pieni valo. Mies otti siitä suunnan ja käveli ripeästi väistellen kuusia ja mäntyjä. Valo oli siellä yhä, kun hän saapui kivikkoiselle maalle. Pian kuitenkin suuret kiviröykkiöt pysäyttivät etenemisen. Siellä täällä kohosi korkeita kivimuodostelmia. Osa niistä kohosi loivana useiden metrien korkeuteen. Hän käveli röykkeyden viertä, varoen astumasta terävien kivien päälle. Täällä koiven katkaiseminen koituisi kohtalokkaaksi. Valot tuikkivat nyt joka puolella, aivan lähellä. Ne katosivat taskulampun valokeilan osuessa niihin. Mikäli kettisten pirullinen kepponen se olikaan, olivat ne ainakin saaneet vanhan miehen höynäytettyä pahemman kerran. Hän oli kuullut virvatulista ja lukemattomia kertoja kuunnellut ukkojen höpinöitä oudoista kokemuksista. Vähänpä hän oli silloin moisia uskonut. Oli hän kuullut myös muinaisista aarteista, joita metsän oudot olennot vartioivat. Istuessaan suuren kivenlohkareen päällä hän tuli kaivaneeksi taskuaan. Sormet löysivät rannekellon. Hän tarkasteli sitä taskulampun valossa. Se näytti samalta kuin ennenkin. Hetken mielijohteesta hän laittoi sen läheisen kiven päälle. Siinä se lepäsi yön pimeydessä, kivikautisten muinaishautojen läheisyydessä kuin uhrilahja. Mieli ajautui hitaasti oudon transsin valtaan. Ympärillä tuikkivat valot tanssivat ja pyörteilivät sinkoillen sinne tänne. Mies ei enää yrittänyt saada niitä kiinni. Hän istui kivellä, katsellen valojen liikehdintää, ajatuksiinsa vaipuneena. Toinen paikka ja aika. Hän istui puron törmällä. Vesi lorisi kivien välissä. Se oli kauneinta musiikkia maailmassa. Täältä häntä ei löydettäisi. Paikka oli salainen, hänen omansa. Hän heitteli puroon pieniä keppejä, katseli niiden matkaa alajuoksulle. Osa niistä kellui, osa upposi. Syystuuli pudotteli puista maahan pieniä kellertäviä lehtiä. Äidin leipoma leivän kannikka lepäsi polven vieressä kivellä. Sillä jaksaisi iltaan asti. Laskeva aurinko loi metsään oranssin sävyjä. Joku lintu lauloi. Se oli tuttu, turvallinen liverrys. Selän takaa kuului oksan katkeamisen ääni. Siellä, puun takana seisoi mies. Hän nousi ja juoksi, pitkin kapeaa polkua, joka pian muuttui synkäksi kuusimetsäksi. Ja yhä hän juoksi kunnes veri maistui suussa ja hengitys muuttui raastavaksi poltteeksi keuhkoissa. Vanha mies havahtui ulinaan, joka kuului kumpareiden takaa. Ääni kuulosti vaikeroivan olennon tuskan huudolta. Valot olivat poissa. Hän oli havahtunut muistelmistaan. Mies päätti saaneensa metsästä tarpeekseen. Mikä liemmoista ääntä pitikään, se ei mahtanut olla ystävämielinen. Vanha mies kompuroi pystyyn ja lähti suuntaamaan kohti mökkiä. Tarpoessaan liian kovaa vauhtia, hän kompastui puun juureen ja kellahti mättääseen. Taskulampu putosi. Se välkähteli uhkaavasti ja hetken sitä koputeltuaan hän jatkoi kävelyä. Suuret kuuset kohosivat edessä tiheänä. Yhä jykevämpiä kuusia tuli vastaan, kunnes vanha mies joutui pysähtymään ja tarkastelemaan reittiään. Käveltyään vielä jonkin matkaa, hän tuli pienelle aukiolle. Hän ei muistanut nähneensä aukiota metsätöissään. Siitä hän päätteli kävelleensä liikaa itään ja vaihtoi hieman suuntaa. Käveltyään toiseen suuntaan 20 minuuttia, hän kirosi, että oli mennyt eksymään. Ikinä kuunaan hän ei ollut eksynyt metsässä. Hetken pohdittuaan hän päätti istahtaa läheisen kuusen juurelle lepäämään. Pian olisi aamu ja reitti mökille löytyisi helposti. Aurinko nousi matalalla metsän takana. Sumu oli noussut pienelle suolle, jonka reunalla olevan kuusen alla vanha mies makasi kuivan neulasmaton päällä. Hän raotti silmiään varovasti. Ympäröivä sumu esti näkemästä pitkälle. Vanha mies nousi istualleen ja silmäili ympäristöä. Hän muisti valot ja yöllä kuuluneet luonnottomat äänet. Nuo molemmat tuntuivat nyt aamun kajossa epämääräisiltä muistoilta, kuin unelta. Mies otti tukea puusta ja nousi ylös.
Jalat olivat kankeat, aivan kuin niillä olisi kävelty koko yö. Toinen jalka oli märkä polveen asti. Hiuksista roikkui pieni risu. Hän otti sen pois sen enempää ajattelematta ja tunsi olevansa hyvin janoinen. Hän käveli suon laidalle, jossa kirkkaana kimalteleva vesi näytti houkuttelevalta. Siinä saattoi olla lähde. Hän kyyristyi polvilleen suolle ja hörppi useita kourallisia vettä suuhunsa. Sitten hän palasi takaisin kovemmalle maalle ja totesi vointinsa paremmaksi. Metsä heräsi eloon auringon noustessa. Sumu haihtui. Hyttysparvi seurasi miehen kävellessä tuossa oudolta tuntuvassa metsässä. Koskaan ennen hän ei ollut eksynyt. Hän ihmetteli omaa höperyyttään ja syytti huonosti nukuttuja öitä. Vanhuuttaan hän ei syyttänyt. Pää pelasi vielä. Sitten hän arvioi sijaintinsa auringon perusteella, välillä pysähtyen kuuntelemaan mahdollista autojen ääniä metsätieltä. Mies arveli olevansa kuitenkin aika lähellä asutusta ja tähän aikaan marjastajien suosiossa olevia mustikkapaikkoja. Iltapäivään mennessä ei yhtäkään tietä tai polkua ollut tullut vastaan. Edellisen yön vähille jääneet unet ottivat veronsa, ja vanha mies teki kuusen oksista pienen katoksen puun alle ja ajatteli levähtää hetken. Uni tuli välittömästi. Unet olivat sekaavia ja houreissaan hän puheli ääneen sanoja, joita kukaan ei olisi ymmärtänyt. Lähellä loikkinut jänis höristi korviaan ja paineli nopeasti mäntymetsikköön. Vanha mies heräsi kylmissään. Ilta oli laskeutumassa tuohon kummalliseen metsään, johon hän tuntui jääneen vangiksi. Nälkä kouristi sisuksia. Puolukat punoittivat lähistöllä. Mies keräsi kourallisen ja söi nautiskellen. Hän otti suunnaksi helppokulkuisimman reitin ja pian avartui hänen edessään mäntymetsikkö. Sitä hän taivalsi pitkältä tuntuvan ajan. Ajankulu näytti muuttuneen. Metsä vaikutti mieleen oudolla tavalla ja ajantaju katosi. Jälleen alkoi ilta hämärtyä ja vanha mies etsiä seuraavaa yösijaa. Sellainen löytyi suurien kivien lähettyviltä. Kivet tulivat vastaan heti hämärän laskeuduttua. Ne vaikuttivat jylhiltä, koskemattomilta ja tuntuivat tuovan turvan yksinäiselle kulkijalle. Mies ahtautui kahden suuren kiven järkäleen väliin. Siellä maa oli kuivaa ja kivet tekivät katon pään päälle sateen varalta. Korppi raakkui lähistöllä. Sen ääni kaikui kivien välissä. Mies oli iloinen luonnon äänistä. Ne tuntuivat paremmalta kuin luonnoton hiljaisuus. Vanha mies heräsi yöllä täydellisessä pimeydessä. Jokin oli herättänyt hänet sikeästä unesta. Hän hapuili taskulamppuaan, mutta ei löytänyt sitä. Silmät tuijottivat mitään näkemättöminä pimeyteen. Hän oli saanut kuulolaitteen muutama viikko sitten, mutta se lepäsi mökin pöydällä. Kuulo oli kuitenkin herkistynyt äärimmilleen, ja nyt hän kuuli jokaisen pienimmänkin metsän rasahduksen. Askelia. Pieniä askelia kuului lähettyviltä. Vanha mies nousi polvilleen ja löi päänsä yläpuolella olevaan kiven järkeleeseen. Ähkäisten hän ryömi pois kolostaan. Hetken pideltyään kivistävää päätä hän huomasi pienen valotuikkeen lähistöllä. Kivikossa kontaten hän alkoi seurata valon lähdettä. Kädet hapuilivat kosteaa maata, löytäen suuria kivenmurikoita ja välillä pieniä puunjuuria. Valo tuikki nyt lähellä, 5 metrin päässä, sitten 2 metrin päässä. Kun vanha mies saavutti valon lähteen, se ei kadonnut enää. Valo tuikki sammalmättään yläpuolella. Sammaleen päällä kiilsi jokin pieni esine. Avaimet. Ne vaikuttivat tutuilta. Hetken tutkittuaan niitä, hän huomasi niiden olevan autonsa avaimet. Valo hiipui hitaasti ja katosi. Mies laittoi avaimet taskuunsa, katseli ympärilleen pimeässä, jälleen näkemättä eteensä. Pieni valon tuikahdus edempänä. Mies nousi ylös, antoi loppukesän yön viileän tuulen puhaltaa hiukset otsaltaan ja varoen käveli valon suuntaan, päästämättä niitä silmistään. Valot kutsuivat häntä. Selän takaa kuului taas tuo outo, valittava huuto. Enää se ei vanhaa miestä häirinnyt.
Hän kulki laahustain yli mättäiden ja soiden. Jos mies olisi katsonut taakseen, hän olisi nähnyt tummien, mutta läpikuultavien olentojen seuraavan häntä hitaasti etäämpänä, ahnas katse harmaissa silmissään. Kalliomuodostelmien jäätyä taakse ne hiljalleen lakkasivat näkymästä ja katosivat. Vanhan miehen edellä kulki pienten olentojen kulkue. Nuo vihertävät, laihan peikkomaiset olennot hyppelehtivät kiveltä toiselle, kantaen pieniä tuikkuja käsissään. Ne johdattivat miehen mökin pihaan ja katsoivat, kuinka hän asteli sisälle tupaan, jonne eivät valot syttyneet. Sitten ne tanssivat öisellä pihamaalla kummallista tanssiaan, kilisyttäen kiiltäviä esineitään ja laulaen puron solisevalla äänellä. Kaikki muut tavallisen yön otukset olivat jo kaikonneet kauas, humisevien kuusien ja jykevinä seisovien kallioiden taakse. Vanha mies nukkui sikeästi aamuun asti. Aamulla hän pakkasi tavaransa ja ajoi pois. Paljon hän unohti, mutta paljon hän silti muisti. Hän ei koskaan enää palannut niille seuduille. Kiitos, jos kuuntelit loppuun saakka. Mitä olit mieltä novelleista? Tai tällaisesta jaksosta ylipäänsä? Tilaa kanava, jos kiinnostaa kuulla lisää mystisiä tarinoita. Hyvää yötä!